takana me olemme ja vittu ei näe yhtä. Kertsu ei muuten liiku suu ollenkaan. Kertsu ei enemmän saa siinä kuin ettei. Nyt on hyvä jo. Hyvä meillä lähtee. Mä vaan pistin siis Weibon alla markkerin tuon. Meni suoraan siihen. Jaa, no niin, no sit jää. Mä palaan. Mä en päädy itse tästä. Ykkönen. Mä oon lähellä mettä. Joo. Pari sata metriä. Saa. Onka kaasu koitanut liukua? Ilmoita, että ykkönen on merkitty. Komento ykkönen, ykkönen, odotuspiste. Just sain rullakebabinkin syötyä tässä. Nonni. Ennen kuin taistelu alkaa. Taistelu kebabit ryhmille. Suuntaan 60. Kohta lähdemme hyökkään. Ilmoitan radiosta, kun hyökkäys alkaa. Painatte rantaan vaan ja merkkejä pitkin hyödyllä. Aloitetaan hyökkäys. Tuli vapaa. No nyt te, mä lähten. Ykkönen. Tätä hyökkää. Tarvitsee sen verran, ei mennä enemmän. Nää piimit ne tosiaan. Tulee joku meidän takana nyt. Olkaa ne väistä. Kyllä ne väistä. Olkaa ne väistä. Mä olin joku 100 metriä. Go, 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 pojat. Vittu toi näyttää tönkkötä toi vasella, joka tässä hyppii tolle. Joo, minä on suoraan. Aivan ole. Hyvä pene. Ei ainakaan vielä ole mitään ongelmia ollut, mutta miten se vittu kattavaa jo? Joo, ei mitään tullut talon pituisesti. Joo. Sulla viimeksi kun pelattiin tätä, niin oli se 70. Ja silloin kyllä meni serverin niin polville. Joo, siitä on konfitti parantunut ja rauta parantunut aika rankasti. Joo, no eikö sitten se silloinkin saatiin toimimaan sitten, kun siinä oli alussa kaikkien tyhmä, niin kuin päivällään. Joo, mutta lähdetään nytkin niin kuin nopeammin meni kuin silloin konvalla kerralla. Tosi nopeasti toi alun kesken pois. Joo, siinä nyt oli 70 pelaajaa. Niin, hyvä. Se on aika iso ero. Varsinkin kun näillä pelaajamäärä, niin muutamakin pelaaja eroa, niin... Ulus! Pynnäkö panssari vaan on? Kertsu, tuolla vestissä meidän omiin. On joo. Se on tossa määrällä 6-3 tai 5-3 se rynnäkö panssari vaan. Kymppi saa verran lähteä hyökkää tulivapaan. Tän liikkuvan. Mä en päädä katteleen, kun kenen kakkonen hyökkää. Tuki on sit meidän raskas sinkomies, meillä taitaa olla kevyitä vaan. Sait sä Kentsu sen rynnäkköpanssari vaan. Joo, sain. Kuuntele nyt noti sitten, jos alkaa tänne päin valuun, niin... Kyllä se tuota toista joukkoa, ensin purjoo kun meitä. Tappaa ensin ne ja sitten tulee tänne. Joo, ja sitten jos taas on tullut tänne päin, niin kyllä ykkösryhmä nyt luulisi kuulevan tai näkevän sen ennen kuin pääsee ampuun. En tiedä, olisiko veneessä pitänyt olla täydennyksiä, ei ole tulossa, säästäkää nykyisen. Niin pure muuten, tässä on ihan vittu vähän ammuksia sitten. Joo, mä tiiän, kun olisin fiksata. Kyllä, se on virheellinen tieto. Alkaa tälleen kesken... Vihollinen partio edessä, North East. 100 metriä, about. Mäkää ampuko, jos ne ei huomaa meitä. Ei ne huomaa, just nyt. Ne oli taistelu tila. Piilossa vaan, odotellaan. Ne on niinku taistelu... combat stanceissa. Ne on noiden kivien takana nyt tän. Tossa, North East. Ja tossa kylässä nyt on kans.
Vittuista ykköstä nyt vittu. Kurkkaa tosta yksi panssaruun. Tun yite. Logistinen ongelma. Mitä voi olla logistinen ongelma, se on liian vähän ammuksia. Mitä vittua. Jaha. Kyllä tuli on vapo. Tiedä, jos on taistelupanssari vaan kovasti kohteessa kaukana. Käy varaa. On muuten rynnäkköpanssari vaan, mutta sanoin vaan taistelupanssari vaan. Pikku juttu. Se ykkönen meidän vasemmalla puolella jo menossa. Sieltä ainakin laukauksia kuuluu äsken. Ollaan kyllä näin. Ollaan perässä. Voit mennä jotain. Ykkönen aloittanut hyökkäyksen alfalla. Eiks kakkonen tuo... Ei nyt partio tossa... Kakkonen kymppi teidän North East sinne kivien kautta kummun takana vihollisen partio rannelun. Taisin saa fräkiin, jee. Yeah. Kuollu sinne päällä on. Jos sä käy tosiaan ammuksia, mekin meillä on tosiaan 6 lipasta. Se ykkönen nyt menee. Kakkonen tehdään just niinku sanottiin alussa, että odottaa, että ykkönen pääsee taloille ja liikkuu sit vasta vittu kerrankin. Normaali, jos olis kakkosen johtaja, niin vaan hyökkään. Toimii kyllä vittu hyvin. Niinku itse kyllä vittu. Joo, sama mullakin. Omituista. Lähetään liikkua ennen sen tummittanut sen niin hiljaa. Tää omia nyt tuossa iistissä sit. Joo, ne etenee tota kukkulaan päin. Noho, tulee harhaluoteen. Tää johonkin tähän taas hengaille. Tuossa on toinen joukko, joka on osua kohteisiin, että mun vahingossa on meitä. Yks mikä olisikaan siinä tänään päätä, niin... 2 platuunaa aliapari. Kakkonen ampuu meitä tähän selkään. Ne noutti kyselee ykköskanavalla, että miten meillä menee. Kumppani kyselee ykköskanavalla, että miten meillä menee. Ykkösryhmä 10, te ootte sitten varmaan joukkueenjohtaja, kun vastaatte kumppanille. Eikö se sano ihan, että...
Hän tuli tälle kanavalle erityisesti, että menee ykkösellä. Onko... Tai banditti vastasi, että täällä me hyökätään kaupunkiin. Mä olin hiljaa, vai sanonut mitään. Ja Pili vastasi tälle, joo, hyvä juttu, hyökkää vaan. Just. Oi jumala. Käskin kysyy tällä kanavalla, että miten kertyy tilanteen. Minuutin päästä vettyy uudestaan. Kakkonen on menossa. Joo. Taas ne lähtee tosta. Ääni kuulee sitä taempaista. Se on tossa kiven takana. Joo, niin menee nyt tossa noin tonne rakennukselle oikeassa laitossa. Joo. Oho. Aika lähellä. Tää kiikki tähän vaan. Omi ainakin edessä. Joo. Onks meillä joku haavoittunut? Tarkkaan pöksy. Jaa, Ipe, onks se joku haavoittunut vai? Kaks haavoittunut? Ei, sä oot kuollut. Tässä on ottanut molemmat ryhmät hirveesti tappia. Oho. Tää oli Jykke ja... No toinen vihollinen missä. Jaa, mikä on tää? Onks siin kaks omaa? Kaks omaa, joo. Sitä kaikki ammukset vaan. YIT Meta, onks se ryhmänjohtaja vai? Taisi olla. Ykkönen taitaa olla vailla ryhmänjohtaja kääntö. Mitäkö vähän tällä hetkellä? Lähtee. Vitsi, mihin ryhmään sä tulit? Ykköseen. Joo, oikein mä mietin, että sä hengälle täällä ja muut painaa toi. Okei, kaunu nämä tulot. Joku vaunu, en tiedä mikä, ei tullu ilmoista tässä. Tästä lentää vaunu. Ilmeisesti ei. Tuli vaan muun toisille noin ryhmät, että tuhotaan toi vaunu tosta. Okei. Okay. Ei se mitään hyvää työtä. Let's go! Sanokaa, jos näkyy A-2-M-ää jossain vihollisella. Niitä lippaita, kun pystyy tähän aseeseen kanssa käyttämään. Ota tuosta 6 lipasta tällä kuolleella meikäläiset vieressä. Uriani tässä, tämän komento toista. Kuka? Tääkö? Mä otin Kalasnikovin. Just, silloin lippaa. No, Kentsu, tossa on lippailla. Tässä on tarvi. Tässä. En mä sano muille. Jaa, muille vaan. Jaa. No, jos tarvitsee niin, lippailla. Noille, jotka taistelee, mä nyt varmasti. Ottakaa siitä vaan. Se oli heti aina takana tiellä joku vihollisen RPK-mies, mä tapoin. Ei kuit. Amputun tien suuntaisesti, mä tuon mies, kun yritin mennä tästä yli. Tää ilmoitukset, jos nyt tulee joko. Se ykkösryhmä missä, onko se Blitz täällä vielä? Ei. P2 on tuhottu. Täällä on PKM. Oliko ne kaikki omat varmasti kuolleita, eikä niistä jäänyt kukaan kituun tuon? Kaikki oli kuolleet tossa ladossa. Eli JP näitä ammuksia, tossakin on SVD-maassa. Tarvi. Se keräilee ammuksia vaan, jos tarvii sama asia, niin voi ammuksia ottaa lisää. Saatiin aina tavoite alfa turvattua aika helposti. Huolta. Kaks kaatumusta vielä käy. Täällä se saa. En mä tiedä, mä kuullut kun on. On niin hiljaa. Kaks kaatumusta. Koit. Kaverit, jos tarvitte lippaita, minkä ottaa niitä kaatuneelta. Mä en tiedä. Toistan, jos tarvitte lippaita, minkä ottaa niitä kaatuneelta. Viekää kaikki. Tiedätkö tohto noin ja tarvitse tuo aapu? Markkareille, jos kylä on putsottu. Onks tää kylä meidän hallussa? Tuolla on nyt kuuluu vielä vihollista norttiista.
hitaasti yritetään mennä, mutta ei ole vielä päästy loppuun. Se on PKM tuossa ladossa, ja sitten on PKM ihan kurvi. Lähis. Mennään tyhjentämään toi nordisti puoli meitä läpi jäämät, mitä on jäljellä. Niin pitkälle kuin päästään. Onko teillä nyt varmasti ammuksia tarpeeksi? Juu. Selvä. Mennään tonne nordisti. Tonne suojaukseen asti. Sitä kyllä meidän halus. Kyllä. Aika lailla jo. Ajoneuvo. Pohjoinen, lähellä. Se on tossa Northwest tiellä. Uitti, se ampuu ykkösen. Joo, kaatunut. Kyllä. Ei vittu. Okei, joo. Ampuu hutin toi tyyppi. Tuukka kierrät, nyt ollaan vasemmalta puolelta. Häh? Vasemmalta puolelta kierrät. Northwestiin. Ne sai sen. Me katsoin, jos on haavoittanut. Tarvitsi joku ämäri? Saukki kuoli. Kuolikohan tää? Meitä on enää kaksi. Joo, mä ilmoitan joukkojen johtajalla. Mä ilmoitan joukkojen johtajalla. Tai kenttä. Enää kaksi jälleen ykkösryhmästä. Ei vittu. Ei saatana. Vitun paskatuuri tossakin. Vitun radio, kun ei toimi. Oikeesti voi vittu. Siis joku sirpale tosta Kyykofista osui suoraan päähän. Mieli nopeasti vihollista niin. Alle 100 metriä tuossa jossain eläntäkön. Ja meni taju. Ei vittu. Oi vittu. No varmaan pysyy. Tulee nordista. Sitä granaattia. Kattokaa JP, näetkö sitä vihollista, kun se ampuu? Tai 3-4-5 nämä nordista. Ja saattaa olla myös omia sitten. Onks Nouti hengi? Nouti kuoli. Ei vitussa. Tota... Pureuta sää radio. Aika. Uskasin. Ilmoitetaan, että kylä vallattu. Hyökkäys suunta, Northwest. Tarkkana täykkäyksen aikaa, mikä on komppanian nimi? Mitä mä kutsun niitä? Komento vai? Komento ykkönen. Ykkönen saa, jolla on pikkusen tulen alla. Lähdetään kohta liikkoon. Siis Kentsu. Montako meitä tässä? Tulkaa se ykkösen jäämät meidän ryhmään. Juu. Kommento lähetä. Onks teillä mitään tilanneraporttia? Onks sulla Kentsu muuten lyhyt? Joo, tilanneraportti se, että alfa alussa ja aloittaa pikkuhiljaa hyökkäys. Bravolle, että bravo hyökkäykseen. Onko oma tuolla Northeastissä? Okei, tiedostunut sai. On. Vähän näkee vähän tiedostunutietoa. Tänne Nordin kautta liikkuu kertaa tänne Kiitoradan toiselle puolelle. Joo, lähetä vaan jos on tiedostelu. Joo. Kulta vähän tänne päin. Oikeesti voi vittu jo. Mitä nyt Kentsu? Sano vaan jo. Siitä on pois aktivat jo niin kusee nykyään jostain, mistä sitten mikä on. Kentsu, kuuleks? Joo. Vastapuolella tuolla 320 paikkeilla, sillä on metiikka, niin siellä juoksee tyyppiä. Onko ne omia vaan vihollista? Oletetaan vihollista, koska siellä ei pitäisi olla. No, me lähdetään Northiin etenemään, eikö niin, ja kierretään tuolta Eastin kautta, ja mennään suurin piirtein tuonne, missä on vihollista on, eikö vaan? Mulla on vihollista tuolla suunnassa. Hyvä, me lähdetään nyt. Onks sulla vihreät kärkeen? Ilmeisesti on. Siitä vihreät kärkeä edelleen Northwestiin.
lähdetään idän kautta tuonne 320 tuolla tuon mäki, missä on vihollista, niin sinne. Ehkä tulee vähän kierrosta. Kurja, onko sä yhteydessä ja komentoa? Joo, siis mitä haluat, mä sanon näin. Tääkö mä tarvitsetko nopeasti? Ei kunhan ne tiedostaa, että meillä on radio. Kuitti, ahatella huomioon se ajoneuvo, joka on siinä muurin toisella puolella, häntäversi. Kyllä. Että ne tietää, että meillä on radiomies. Joo. Kuitti, teille lähdetään täältä toinen lääkintämies niiden mahdollisten tappioiden ja haavoittumisten varalta. Komento ykkönen. Liikku. Komento. Ykkösellä on uusi viestimies, että tiedoks vaan. Tervetuloa kanavalla. Niin, varmaan täydellisen maailmassa. Kiitoksia. Pitääkö jotain muuta ilmoittaa? Mikä teillä on tilanne? Ootteko te päässyt jo liikkeelle? Kakkonen on täällä aloittamassa hyökkäystä, eteen tukea kaivata. Joo, tuota ykkönen on liikkumassa pohjoiseen päin ja koukataan tuosta idästä sinne tavoite Bravoon. Niinku, luo. Otetaan vähän väliä noin. Mikä vittu mun radio on vaivaa? Oi vittu. Attaret loppu. No oliskin sano. Siis eikö kuulu mitään vai mitä? Kenzo. Siis mitä ongelma on sulla? Perkele, no niin. No siis voice activatio on käytössä. Tota, jos mä puhun jotain mikkiä panen radio, niin se menee sekaisin, se ei auta sitä yhteyttä. Toimii yleensä, mutta nyt se ei taas jostain sitä toimi, mä en tiedä mikä se. Sun ehkä pitää käynnistä sitä uudan sitten Tessu. Tulittakaa, jos näette niitä. Kymppi. No tossa tulee aika paljon diosia. Me otetaan nyt tulta sieltä mäeltä. Hyvä lisää normaa. Ykkönen kuittaa. Paavo sanoi, että kiirettä. Että liikelle kanssa. No ei me pääse tätä nopeammin, ei nyt voi mitään. Komento ykkönen, me ollaan tulituksen alta tuosta vestistä, että ei mito päästä oikein liikkuun täältä. Lähetään juokseen vaan, liikkuu. Kakkonen tiedostelu. Ykkönen on taas liikkeellä. Pysy nyt perässä vittu noin jätkä. No, kyllä ne tulee siellä. Ykkösen sijainti kiitoradan päästä North Eastin 300 metriä. Kattis. Ei vittu. Tulttaa mua nyt. Ei ne osu näin kaupat. Liikkuu vaan sivustoon. Kenellä siis? Vestissä suoraan mäen ja kuulee ampumeita, ampukaa sitä suoraan vestiin. Te ette voi vaikuttaa ilmeisesti. No se on ihan liian kaukana, Jetsi yritti ampua sitä monta kertaa, ei mennä sitä mennä kaukana. Kuulee oikealle päin, pitää tulla vasemmalle siitä. No nyt taas on selvä, ei voi mitään. Lähetään liikkumista. Mä en ole pelattu edes tuntiakaan tätä tehtävää vielä. Tää vittu. Menee nopeasti. Niin, mutta siis menee niinku 2 minuuttia aikaa. Niin, punaiset hoitaa ne, me hoidetaan Nordfest. Puoli tuntia pelattu. Onks on päästy osuun? Vihollista! Älkää juosko eteen, perkele! Arjan tehtävä Nordfest! Tarvitko joku lämäriä?
kakkonen, kun mä tulin. Joo, se on takana tässä. Ah, Marki okay. On verran vihreä. Ei vihreä, ja kolme ampuu North West, ei tuota... Mä olisin saada ne sille granaatille. Lipas. Ampukaa nyt perkeleen, ne juoksee sillä harjanteella. Joo, joo. Joo, tää teippiä. Vittu. Mä en pakko putsata noin, jos me lähdetään eteenpäin. Siinä on joo. Lähtäkää, kun sä täytyy no niin, oot... oikein nyt se on valmis. Selvä. Liikkel siinä. Jäädään tähän ampuun. Onko vihreät kunnossa kaikki? Joo. Noni. Kuka sillä on emmänä vihreä? Vihreä tänne. Mumsi. Mumsi ja Exitiumi hyökkäämään Northwestin harjantelle ja Mars Mars. Punaiset tulee perässä. Lähtäkää suunta. Mun pitää vielä heittää morfiinit. Vesti. Selvä. Tai siis tonne Northwestin. Northwestin mäen päälle. Menkää. Mat juoksee tonne etuoikealle harjantelle, suetaan tässä. Oksa ja kunnossa. Joo, morfin teis valmis. No niin, lähdetään vihreitten perään. Kuka sitä nyt meidän ryhmästä lähti liikkeelle? Mitä vittu on? Ykkönen comment. Ykkönen. Ykkönen kyllä toista katso. Ykkönen on etenemässä länteenpäin, Objecto Bravon suuntaan. Me ollaan about siinä kukkula 56 tässä nyt. Kymppi sanoit mäestä jotain, mutta katkes muuten. Tuohan tuo näyttikin käteen vahvuus. Meidän vahvuus on ehkä plus 10. Kuinka tullaan perässä. Käy perään vaan, tukeen. Kure, ootko sä ilmoittanut sinne komennolle, että ollaan täällä? Joo, ne kysyi äsken, että missä me ollaan. Että ilmoitin, että ollaan melkein kukkula 56. Ja että meidän vahvuus on about 10. Tuke nyt tulee. Kyllä se tulee sieltä vaan. Tossa on tulee. Siinä juoksee oma nortista. Akkonen kymppi, jolla on teidän saltti puolella, älkää mitään mulle. Vielä siellä tornissa. Älä ammu, älä ammu, ollaan paikallaan hetki. Se on toi PRD meihin. Onko? Tukella se Sinko vielä. Tuke. BMP. Missä on PRD? Se on tossa. PRD hatkeista, älä ammu vielä, mutta... Kysy kommentoa, onko se ehjä vai... Onko ne ammuttu jo? Kommento ykkönen. Ykkönen näkee BMDn lentotornin vieressä. Onko se vielä ehjä? Odota. Ei tullu. Se tiedostella. Joo, me kysellään just onko se ehjä vai mikä on tilanne. Okei, kehtelenkö? Ammu vaan. No niin, asema on etäisyys, mitä? 150. Onko sulla rangefinder, Kents? Ei. 100 metriä vähän ronttu. Joo, toivottavasti joku varmistais. Ammoa. Ei oo. Ei sinkoja meillä enemmän kuin ei, kello pullo sinko. Oho, osuma. Osu saa. Noni. Oho. Jonen ampuu päältä, ampukaa vaan. Taitaa olla kuolluneet. Ne kuolleet. Vittu, meillä on tehokas komento. Oi, joku ampuu. Ei nyt mennä vielä, ottakaa joku ampuu. Voitte. Kuoliko tukeeksi vai? Ei kuollu. Purean. Mitä? Pystytkö tekee mulle jotain?
mitä? No, on itse lääkinnyt, mutta tota, eikä tähkää heillu edelleen niin paljon. No niin, se komennu, että aloitettiin valtaa tota Bravoa ja lähdetään tuken kaalista kanssa kävelemään tukaa perässä. Good. Komento ykkönä. Ykkönen lähtee valtamaan Object Bravoa. Kuten? Tiedoksi 5 minuuttia aikaa suorittaa tehtävä. Tiedoksi 1 minuutin päästä on suorittaa tehtävä. Ah, tässä kuoli joku tyyppi. Joo, nää putsaa nyt aloitan. Kakkonen kymppi, kun alue putsattu suojaus länsi-nortti-alueella. Länsi-nortti, missä on vittu? Joo, mä kuulin sen. Joo. Länsi-nortti, voi vittu. Länsi-nortti. No niin, vihreät, että kun lennonjohtotorni on putsattu, niin... Sillä kiikareita. Semmonen 200 kopteri oikealla puolella valoteolpa alla kopterin takana, niin kuka ei juokse ja omia on vihollisia. Mä en enää näe sitä. Kopterin takana. Mut ois kaa. Pitää vittua. Hei. Perkele. Mumsi, missä sun kaveri? Kaveri on... Ei ilman päättää, että tää Bravo on nyt vallattu ja otetaan suojautumat nuorittiin. Kuit. Mä lähetän vihreät. Kommento ykkönen. Meillä on puoleryhmän kanssa nuo hankkeet. Meiltä tippuu yksi. Meillä tavoite Bravo on vallatettu. Joo. Otan asmat pohjoiseen suuntaisesti. Kommento kuittaa. Hienoa työtä. Tehtävä suoritettu. Tehtävä loppu. Varskalaisin yritetään vähän jakoa. Tehtävä suoritettu. Tehtävä loppu.